Hei, nyt on maanantai ja korsotaimen päivän vuoro. Päivän numero on 21. ja täällä on nyt aika pimeää verrattuna noihin aiempiin korsotaimen päiviin. Vähän tulee lunta tai räntää, jotain tällaista, mutta ei vieläkään kunnolla lunta niin, että pääsisi tekemään talviontunut korsoon videota. Me olimme tuossa lauantaina länsimetrossa, siitä tuli maanantaina tosiaan video eli tänään, mutta nyt on vuorossa toinen korsotaimen päivä maanantaina. Ei ole tullut tämän enempää maanantaina korsotaimen päiviä. Se oli vain se yksi Kuusijärvi video. Mennään nyt Venäjän tunnille tässä näin. Meillä on siellä ilmeisesti joku kokeen tapa, en tiedä mikä. Meillä ei ainakaan kerran nyt siihen, että katsotaan miten se menee, jos sitä edes on tai mikä se on. Tämä kuoppa täällä työmaalla on, joka on ollut näin suureksi tai tämä vesimäärä täällä, että me ei tiedä mikä siinä on hommana. Eikö siellä pitäisi vielä täyttää tuonne? Aika kummallista, että se tuolla lailla täyttyy. Mutta nyt Venäjän tunnilla, sen jälkeen on kotitaloutta ja siitä tulee varmaan ihan jännää sitten. Tultiinkin tänne pingikselle ennen Venäjän tunnin alkoa, joten heitäpä. Tämä ensimmäinen kerros meni heti huonosti. Katsotaan miten onnistuu kuva tässä. Kyllä se ihan hyvin. Laitetaan kamera pois, niin onnistuu paremmin. Täällä ollaan. Kohta sanaa, kun olisi jotain tähän näin. They don't have any comments. Hienot näkymät ainakin ulos. Näyttää lunta tulevan siellä. Mutta tästä päin ei paljon mitään. Nyt ollaan ulkona täällä näin pitkällä välitunnilla, koska täällähän on aika nice work sää. Niin kohta sitten kotitaloustunnille ja minnekäs teidän ruokana menee. Meillä on Kemiaa. Kyllä. Näin on. No niin, täällä ollaan sitten kotitalousluokassa ja kohta aloitellaan tuntia sitten. Saa nähdä, että mitä tänään tapahtuu täällä. Onko kommentteja? Ei mitään kommentteja. Kummallista ihmeellistä pölleilyä. Aika ikävää, kun maanantai. Siinä on aina maanantai ruokaa. Jotain samaa perunaa tai riisiä ja jauhelia kastiketta. Aika ikävää kyllä. Aika bad ruokaa, mitä ne maanantaisi. Niin. Ei kannata miettiä, mitä maanantaina on ruokaa. Sen voi heti arvata. Nyt lähdetäänkin sitten jotain täällä kokkailemaan. Tehdäänkö tässä nyt sitten munakasta vai piparkakkua vai mitä? Juuri näinhän se tehdään. Rasvapalo, niin no niin, täällä on rasvapalo. Rasvapalo, voi ei rasvapalo sitten. Hae vettä. Ei vettä, kyllä rasvapalo laitetaan. Ota munakasta tehdä paistelua. Nyt tehtiin munakkaat. Sanopa kommenttisi niistä. Näyttää munakkaalta. Näyttää munakkaalta. Joutuu ehkä vähän laittamaan lisää salaattia, jos ei tämä riitä, mitä tuonne laitettiin. Laitettiin kyllä vähän enemmän kuin ohjeessa sanotaan, mutta voi olla, että se ei riitä siltä. Täytyy olla vähän suolaisempaa ruokaa. Mutta nyt syömään tämä ja sitten seuraavaksi jotain, mitä sattuu. En tiedä, mitä tapahtuu. Tuli rikottua yksi ylimääräinen kananmuna. Lisää suolaa. Niin, laita vielä paistumaan. Tuleekohan tästä yhtään mitään? Ei. Voi. Tässä pitäisi ehkä vielä vähän ruotsia kertailla. Seuraavalla tunnilla sitten koe. Tuossa 15 yli. Katsotaanpas mitä täältä löytyy. Talotyyppi. Ehkä se osaa täällä. Eli nyt ollaan kuvistunnilla. Ruotsin koe meni minulla ihan hyvin kyllä. Entäpä sinulla? Mulla se meni näin hyvin. Selvä. Portfoliota pitäisi tehdä ja jotain vastaavaa. Tällainen suunnitelma tänään. Miltä se näyttää ulkona? Sellainen sää siellä. Niin, mulla on kuvataiteessa aina se ongelma, että me ei pääse hommiin, niin se on vähän päännyt, mutta yritän saada tämä valmiiksi. No niin, koulupäivä loppui. Oppilaanohjausta oli tuossa äsken. Siellä puhuttiin vähän lapsen oikeuksista päivästä. Mä unohdin siitäkin kuvata, mutta täällä alkaa olla niin pimeää, että ei täällä pysty enää kuvaamaan. Mun piti kuvata joulukalenteria nyt. Mutta tänään on se tarkoitus kuitenkin editoida sitten joulukalenteria, jos ei kuvaamaan pääse. Länsimetro-video on julkaistu, että jos et ole vielä nähneet sitä, niin menkää katsomaan. Hienosti vilkkuu, mutta onkohan tässä joku paristo sisällä, kun mistä sen saa oikein sähköä? En tiedä, kummallisesti. Mutta hyvin toimii. Älä nyt pohjista lunta vähän päällä. Varmasti. Älä nyt rikos sitä. Voi ei, menee rikki. Se olisi kyllä tarkoittaa. Sellainen päivä oli tänään. Lopetetaan nyt tämä video tähän.
eilen tuli asennettua jouluvalot, kuten tästä näkyy, eli jo pääsee joulutunnelmaan sitten. Tästä tulee myös joulukalenterin video sitten myöhemmin, mutta kiitos kun katsoitte, nähdään perjantaina taas sitten uuden pelivideon parissa. Hei hei!